Sen takia, että halusin mun elämään vapautta. Vapaus on mulle semmoinen elämänlaadullinen tekijä, että kukaan ei sano mulle, että mitä mun pitää tehdä ja monelta olla työpaikalla ja monelta kun mä saan lähteä. No varmaan sen takia, että koin entisessä päivätyössäni niin kuin olevani aika ahdistunut, että huomasin, että odottaa vaan sitä, että tulee viikonloppu tai loma. Kohdattiin paljon taloudellisia haasteita rahoituksen kanssa ja se oli oikeastaan isoin haaste. Mutta sitten päivittäin ollaan kohdattu paljon haasteita kärsivällisyyden kanssa. Kaikki asiat ei tapahdu heti, mutta tärkeintä on se, että luottaa siihen visioon ja pysyy sille uskollisena ja kuuntelee omaa intuitiota. Jos on halunnut lähteä tekemään sitä työtä, mitä on lähtenyt tekemään, niin sitten muistuttaa itselleen, että en halua luovuttaa. Haluan toteuttaa itseäni ja unelmiani ja inspiroitua niin kuin kaikesta tekemisestä ihan niin kuin 24/7. Ja että saan tehdä sellaista työtä, mikä oikeasti innostaa.